Piip. Heippä ihanat örvelyt rakkaat Indigo-iltastarotista. Tässä on tulkintaa tulevalle kalojen uudelle kuulle. Ja se on 20. päivä, eli ensi maanantai. Joo. Niin katsotaan vähän, mitä se meille tuo. Tosiaan kalat on vika eläinradan merkeistä, tai pätkiä näköjään taas antaa sen pätkiä. Vika eläinradan merkeistä ja jonkinlainen uudet kutmina uusia alkuja, jonkinlainen loppusysäys jollekin asialle saattaa lähtenyt liikkeelle. Taikuutta ja magiaa on ilmassa, yhteys sun omaan korkeimpaan minään ja jumalalliseen universumiin on nytten hyvin hyvin vahvana. Niin käännytään sisäänpäin ja kuunnellaan tätä omaa viisautta ja universumin viisautta myöskin. Joo, tässä on, olin taas fiksu. Katsotaan tähän alkuun Moonology Manifestations -pakasta ja mä ongin sieltä tämän uusi kuu kaloissa kortin jo valmiiksi. Ja se sanoo attune to the divine, eli virittäydy jumalalliseen. Ja oikein kohdankin eti jo valmiiksi. Mä olen ihan kauhean reipas ja fiksu ollut tänään. Niin, lueskellaan. Nyt sulla on mahdollisuus livahtaa elämän flowhun. Kun tämä tapahtuu, sinä haluat sen, mitä on tapahtumassa. Ja mitä on tapahtumassa, on se, mitä sinä haluat. Sun manifestointi toimii täydellisesti. Ole vain varma, että sinä pysyt virittäytyneenä sinun oman korkeamman minäsi. Ja tekemällä näin tulet olevaan hyvää tietä matkalla, tunteaksesi olosi autuaksi, autuaan onnelliseksi ja olemassa yhteyteen sun omien unelmien kanssa. Meditaatio on paras tapa yhdistyä tai päästä yhteyteen sun oman korkeamman minän kanssa. Joten tee tätä, jos tiedät, kuinka se tehdään, tai opettele meditoimaan esimerkiksi online-ohjevideoilla, niin kuin YouTubesta esimerkiksi, ohjattuja meditaatioita. Mutta ennen kaikkea, oo kiltti itsellesi ja muille. Kalat on lempeitä, ihania, upeita. Upeita, lempeitä sieluja. Manifestointifokus. Tämä kortti on erityisen hyvä merkki, mitä tulee henkisyyteen, toisiin todellisuuksiin, yhteyden ottamiseen, oman ajan ottamiseen tai pelkojen kanssa työskentelyyn. Manifestointi mindset. Mitä enemmän uskot, että kaikki on hyvin, sitä enemmän kaikki on hyvin ja tulee olemaan hyvin sulle. Manifestointiaffirmaatio, my conscious dreams create my reality, eli minun tietoiset unelmani luovat minun todellisuuteni. Ihanaa, taianomaista aikaa. Tosiaan manifestointi, voimat ja kyvyt on nyt ihan huipussaan. Hengellisten kalojen aikaan. Ja kiinnitä huomiota siihen nyt, mitä sä unelmat, missä sä haaveilet, koska sä voit ihan oikeasti nyt tulla sen saavuttamaan. Myös niin kuin yöunet kannattaa ehdottomasti kirjata ylös. Siellä voi tulla kanssa viestejä. Tärkeitä viestejä. Mulkoillaan. The Light Seer Tarot -pakasta viestejä. Tosiaan ei ole horoskooppimerkki eikä elementti uskolliset. Tää tulikin taas. Ota se, mikä resonoi. Ja tää loput. Sä tiedät, mitkä viestit on sua varten.
Ja tämä on nyt about tähän uudelle kuulle uuden kuun aikaan tai myöhemmäksi jotain, mitä tämä uusi kuu synnyttää tai pistää alulle. Uusi kuu kaloissa 2023 ja ihanaa ja siunattua syntymäpäivää tietysti kaikille kaloille jo etukäteen. Ihan vielä ei ole kalojen kaudessa, mutta joo. Mitä viestejä mun örkeille rakkaille ihanille? Jättäkää mua kanavana välittämään viestejä, mitä ohjeita ja neuvoja ja opastusta. Tuotaan kalojen uusi kuu. Maljojen kutonen. Täällä on tätä lempeyttä, kiltteyttä, ystävällisyyttä, ystävällisiä tekoja, lempeitä tekoja, huolenpitoa, mikä on hyvin ominaista kaloille. Miekkojen kasi pakan pohjalla. Ja sitten kohtalon pyörä. Käänteinen hallitsijatar. Ja käänteinen aurinko. Jotain ei nyt nähdä. Jotain ollaan estytty näkemään, koska miekkojen kasi. Pakan pohjalla, tässä pakassa tämä on ihan kauhean kuvaava tämä kortti. Eli tässä on nainen, tuossa on peilikuva. Peilikuvassa on se heijastus, minkä hän kokee tai näkee itsestään. Ja siinä hän on ansassa, hän on sokaissut, hän ei näe, hän on siteissä. Ja nämä, onko nämä korppeja vai variksia, edustaa just ajatuksia. Mitkä pyörii ja repii ja kiskoo kaikkiin eri suuntiin. Mutta todellisuudessa hän näkee, hänen silmät on auki, hän ei ole sidottu ollenkaan. Eikä täällä ole mitään raastavia ja repiviä korppeja. Ne on kaikki täällä näin. Eli tämä on joku tilanne, mikä aiheuttaa ehkä tämmöistä ahdistusta, illuusion kädettömyydestä tai avuttomuudesta. Mä näen myös miekkojen kasin aina jonkinlaisena noidan kehänä. Se voi olla jonkinlainen ajatusmalli tai ajatustapa, mikä johtaa käyttäytymismalliin, mikä on niin kuin noidan kehä. Että sitä toistellaan ja tehdään koko ajan luulen ehkä, että tämmöisessä se nyt vaan on. Ei se tule tästä paremmaksi muuttumaan. Mutta se on se illuusio, mikä on siinä peilissä. Pitää ymmärtää se, että mä oon vapaa. Mulla on aina vapaus valita jotain toisella tavalla. Mä voin aina tehdä jotain toisella tavalla. Kohtalon pyörä. Täällä on kaikki nyt suuren arkanon kortteja. Täällä on kaksi käänteisenä vaan. Mutta isoja asioita saattaa olla käynnissä nyt itse kunkin elämässä. Kohtalon pyörä. Se puhuu, että asiat on liikkumassa eteenpäin sun elämässä. Asiat liikkuu siihen suuntaan, minne niiden kuuluukin mennä. Sä liikut sinne suuntaan, minne sun kuuluu mennä. Nyt on tapahtumassa asioita, mitkä on kohtalon omaisia, eli ne niin kuin kuljettaa sua eteenpäin sun polulla. Hän on tässä oikeinpäin. Nämä voi olla onnekkaita, mutta joo, pyörä. Välillä me ollaan ylhäällä, välillä me ollaan alhaalla. Eli tämä saattaa olla jonkinlaista tai aikamoista vuoristorataa joillekin. Yksi asia, kun lähtee sujumaan, niin kaksi alkaa kusemaan tai toisinpäin. Mutta jotain tällaista. Mä näen täällä niin kuin semmoista niin kuin tämmöistä ylämäkeä, alamäkeä. Mutta tämä on kaikki osa isompaa. Kaikki on osa jotain isompaa. Ja mä näen, että moni teistä tulee myös ymmärtämään,
ja niin kuin kokemaan sen, että tämä on oikeasti nyt jotain, nämä kaikki tapahtumat mun elämässä, niin ne on osa jotain suurempaa, ne on osa jotain tärkeämpää. Että mitä tahansa tämä nyt on, se on viemässä mua kohti jotain tärkeää. Käänteinen hallitsijatar puhuu feminiinienergiasta. Oikeinpäin hallitsijatarhan on ehdottomasti rakasta, vähän synnyttää uutta, kasvattaa, pitää huolta, ravitsee, rakastaa, ehdoittaa. Puhuu myös hyvästä taloudellisesta tilanteesta, vauraudesta, kauneudesta. Yleensäkin kaikki, mihin hän koskee, mihin hän vaikuttaa, ne runsastuu, moninkertaistuu. Mutta käänteisen päässä taidustaa myös äitiä, äitihahmoa. Ehkä äitihahmo sun elämässä jotain ei ole pakko olla. Mutta käänteisenä tämä puhuu ei ehdottomasta rakkaudesta. Käänteisenä hallitsijatar voi olla hyvin pinnallinen, turhamainen, itsekeskeinen. Tämä voi edustaa jonkin äitiä tai jotain äitiä, minkä sä tiedät, mutta sen ei ole pakko olla. Tämä voi olla myös vaan feminiini, joka ei ehkä tästä tilanteesta johtuen, mikä täällä on tämä kuva täällä peilissä, kykene näkemään, koska hän on sokaistu. Kykene näkemään ja ymmärtämään ja käyttöön ottamaan tätä jumalaisen feminiinin luomisvoimaa, mikä on meissä jokaisessa sukupuolesta riippumatta. Ja käänteinen aurinko, se heittää varjon. Se heittää varjon. Se voi puhua ihan oikeasti jopa masennuksesta, suruisuudesta. Jos tämä on sinä, niin kauhean iso jaksuhali minulta sinulle. Kaikki tulee järjestymään, kaikki tulee menemään hyvin. Mutta sitä, että jotain on piilossa, aurinkokäänteisenä heittää varjon. Se voi meinata, nämä molemmat meinaa jotain, mikä ei kasva, mikä ei pääse kasvamaan tällä hetkellä syystä X tai Y. Mä nyt näen ihan hirveästi näihin, mä yhdistän tätä silmien sitomista. Joku ei nyt näe, joku ei pysty näkemään tai halua nähdä tätä tilannetta ulos. Lisää suurta arkanaa. Tätä tilannetta pois tästä käänteisestä auringosta, tästä peiliheijastuksesta tai niinku tästä käänteisestä hallitsijatarhasta. Nämä on suuria kortteja. Uusi kuu kaloissa, se saattaa tuoda. Sähän hallitsee, kalat totta kai hallitsee 12 huonetta. Se on upea, sekava huone. Siihen sisältyy muun muassa hulluus, mystisyys, unen näkeminen, näyt, illuusiot ja harhat ja kaikki nämä tämmöiset. Saattaa nousta pinnalle semmoista, kun sun elämässä tai susta, mä en osaa, miten mä sen kuvailisin, sellaista kummallista, jotain taikausvaa, joka estää sua näkemästä tai näyttää sulle vääränlaisia näkyjä, jotka johtaa näihin repiviin ajatuksiin tai tuottaa näitä repiviä ajatuksia tai harhafiiliksiä tai jotain. Voi olla vaikeuksia joillekin erottaa niin kuin totuutta ja epätotuutta toisistaan, mikä on illuusio, mikä on totta, mikä ei. Iso tarve on nyt löytää se yhteys, niin kuin sanoi toi uusi kuukalaista korttikin, niin siihen oman korkeimpaan minään,
Maljensessa, kun mä olin äsken mies, kun puhuttiin niistä utuisuuksista. Se meditointi on ihan tosi tärkeää. Se semmoinen maadottuminen myöskin. Kohtalon pyörän tarkentaa narri. Eli sä oot uuden äärellä. Mitä tahansa tää nyt on, mitä tahansa kummallisuuksia sun elämässä tapahtuu tai haasteita tai whatever, niin tiedä, että sä oot uuden kynnyksellä, sä oot astumassa kokonaan uuteen vaiheeseen sun elämässä, sun omassa henkisessä kasvussa, sun henkisessä kehityksessä. Mitä tää sulla on? Voiko tää liittyä sun uraan, rakkauselämään, sun omaan valaistumiseen, sun omaan henkiseen polkuun, mitä tahansa, tai kaikille elämän eri osa-alueille. Tämä puhuu luottamisesta, uskaltamisesta. Joillekin mä näin ihan oikeasti kirjaimellisesti jotain raha-onnea, mikä auttaa pääsemään uuteen alkuun. Mutta tosiaan narrissa on sitä sellaista viattomuutta, koska hän on matkan alussa. Hän ei tiedä siinä vaiheessa, että elämä voi potkia päähän ja isostikin. Hän ei kokenut sellaista. Tämä narri ei kokenut vielä sellaista. Sen takia hän lähtee semmoisella ihan lapsenomaisella innolla eteenpäin, luottaen. Ja sä tarvitset sitä samaa nyt, vaikka se elämä obviously potkii meitä kaikkia aina välillä päähän. Joskus maiharilla ja joskus villatossulla, mutta potkiipa kuitenkin. Mutta sä nyt tarvitset tätä heittäytymistä. Se auttaa sua pääsemään eteenpäin. Sä oot liikkumassa joka tapauksessa eteenpäin. Sä oot liikkumassa kohti uutta. Käänteen se hallitsijattaren tarkentaa tosiaan käänteinen maljojen 7. Se tuli mulle äsken, kun mä puhuin näistä. Ja käänteinen lanttien 6. Ja käänteinen, maljojen 7 edustaa muutenkin, se on hyvin niin kuin kalamaista energiaa. Eli täällä mietitään, pohdiskellaan. Täällä on kanssa tätä sumua, taikausvaa, mistä mä puhuin. Telikamentte, mikä tämä homma on, mikä kääntämällä mä löydän jotain hyvää ja kaunista, minkä kääntämällä mua puree käärme tai skorpioni hyppää mun naamalle tai mitä tahansa. Mikä näistä on totta, mikä ei, mikä kimaltava näistä maljoista on kultaa ja mikä on sitä glitterillä koristeltua paskaa. Se on mun suosikkivertaus aina tähän maljojen 7, mutta se on pätevä mun mielestä. Mutta kun tää on nyt käänteisenä, niin tää meinaa, että me tullaan näkemään lopulta kuitenkin se kiviperustus, se kallio, mikä pitää ja mikä on pysyvä ja todellinen näiden usvapilvien keskeltä. Se tullaan löytämään. Tää liittyy jotenkin, joillakin tää liittyy oman itten niin kuin feminiineillä, oman itteen siihen omaan voimaan. Jonkun täytyy ottaa nimittäin oman voimansa takaisin. Käänteinen lanttien 6, se meinaa jotain epäsuhtaa. Sulta on ehkä otettu aikaa, rakkautta, energiaa, mitä tahansa, ehkä rahaakin, mitä sä et ole saanut takaisin. Niin jollakin tämä on nyt iso, jonkinlainen fiilis ja ymmärrys siihen, että helkkari, näinhän se on. Harhojen takaa nähdään se totuus. Ja on tärkeää nyt löytää ja ottaa takaisin se oma voima. Tosiaan tänne ei ole pakko olla silleen sukupuoleltaan feminiini, mutta feminiini on meissä kaikessa. Voisi olla feminiini any case. Jos tämä ei edusta sua, niin tämä voi olla joku edustaa jotakuta hallitsijatarta, käänteistä hallitsijatarta sun elämässä. Ehkä häntä, joka päästää hämmentävää usvaa ilmaan ja vie epäsuhtaisesti antamatta takaisin.
Käytä se auringon tarkentaa. Savojen seskät on kiva nähdä täällä. Eli tässä, tämä on kanssa upea kuva tässä pakassa, tämä sauvojen seiska. Se on, no siinä meditoidaan, siinä on tämmöinen asento. Ja siinä ollaan luotu tämä tämmöinen oma turvallinen paikka, oma turvallinen kupla suojaamaan näiltä haasteilta, ehkä näiltä ilkeiltä ajatuksilta, ilkeiltä ihmisiltä, tai sitten ihan näiltä omilta ajatuksilta, mitä ne repii sua. Se luo sulle tämmöisen turvallisen tilan. Se luo sulle sen turvallisen tilan ja sä tarvitset sitä nyt silloin, kun asiat näyttää epäselviltä tai jos sua masentaa tai sulla on muita haasteita ollut. Niin erityisen tärkeä on ihan oikeasti nyt se meditoiminen. Se luo sulle sen rauhan kuplan, rauhallisuuden tunteen, turvallisuuden siihen sun tilaan. Ja se auttaa sua pääsemään yhteyteen sen sun oman korkeimman minän kanssa. Se auttaa sua pääsemään yhteyteen universumin kanssa. Ja se auttaa sinua myös selvittää tämän käänteisen auringon. Auttaa sinua löytämään taas sen ilon, valon, ymmärryksen ja onnen. Eli oikeasti nyt se meditointi on ihan tosi tärkeää. Mutta näytti se tilanne nyt miltä tahansa, niin te olette liikkumassa. Me ollaan kaikki liikkumassa sitä kohti. Sitä meidän oikeaa paikkaa kohti, missä meidän kuuluu olla. Asiat tulee muuttumaan isosti. Uusia alkuja tulee olemaan. Mulkaillaan tähän loppuun Fallen Angel orakkeli pakasta. Kenellä langennalla enkelillä on meille viesti? Kalojen uudelle kuulle 2023. Se oli ihan oikeinpäin, joo. Ja jos ne olosuhteet on tai ne tulee ulkopuolelta, ne mitkä ahdistaa tai häiritsee sua, niin sä pystyt suojelemaan itseäsi, suojelemaan sun rakkaita. Te olette turvassa. Ihan varmasti. Uusi kuukausi 2023. Kenellä langennalla on viesti mun pörkeille? Lattialle. Lattialle. Stolas, numero 69, Recuperation. Katsotaan hänen viesti. Ottakapa 5 vuotta. No joo. Takas. Elikäs. Stolas, elementti, vesi, planeetta, Jupiter. Ja tosiaan toipumista, sitä täällä on. Viesti. Hoida terveyttäsi ja ota omaa aikaa reflektoidaksesi sinun elämäsi kurssia. Uusi kuukaloissa. Virittäydy niihin tunteisiin. Virittäydy jumalalliseen universumiin. Ota aikaa toipua, parantua ja reflektoi sitä sun elämän suuntaa. Minne se on nyt menossa, minne sä oot nyt matkalla. Stolaksen totemi on pöllö, mikä yhdistää hänet jumalattariin Ateenaan tai Minervaan. Jumalattariin. Runouden, viisauden, taiteiden ja magian jumalattariin. Stolas on erityisesti astrologien ja muiden ennustajien suojelija. Ja hän inspiroi heitä, jotka tekevät tai seuraavat näitä
practices, niin kuin, jotka toteuttaa näitä ammatteja tai kutsumuksia. Hän härnää ihmisiä jättämällä piilotettuja viestejä. Eli tarkkana niissä unissa, tarkkana yleensäkin synkronismeissa. Hän opettaa myös yrttien ja kristallien parantavista ominaisuuksista. Ja hän on ollut myös opastava henki viisaille naisille läpi aikojen. Eli hyvin tämmöistä feminiinienergiaa täältä nousee tosi vahvasti. Viisaiden naisten suojelija. Sä oot suojeltu. Okei, semmoinen viesti oli nyt sitten kuulle. Kertokaa, mitä fiiliksiä tämä herätti ja tämä kommentti. Jos olet tilannut vielä kanavaa, arvostan suuresti, jos sen tilaat. En maksa sulle mitään, mutta auttaa mua ihan hirveästi eteenpäin. Nyt tulevan viikonlopun aikana, eli hetkinen 17-19 päivä. Ainakin mä otan nyt vähän aikaa taas tulkintilauksia vastaan. Tilaukset siihen löytyy tuosta boksista alhaalla, klikkaa se auki tai tilausohjeet. Niin yhteydenotot, sähköpostitse indigoilvestalot@hotmail.com, nopeat syy hitaat. Ja mä pystyn seuraamaan myös Instagramissa ja Facebookissa indigoilvestalot. Sinne tulee paljon juttuja, erityisen aktiivinen mä oon Instagramissa. Mutta me nähdään taas, siunausta ja pitäkää huolta, olette mulle tosi rakkaita. Moikka!